tehtäisiin tällainen vähän niin kuin tämmöinen spesiaalivideo, eli siis täällä me täällä niin kuin tulee vähän informaatiota ja sitten niin kuin kolme parasta shaderbackia. Eli siis tämän videon oikea juttu on se kolme parasta shaderbackia, mutta sitten tässä tulee myös se informaatiota mukana. Elikkä siis, niin suurin syy, miksi ei ole tullut videoita nyt vähän aikaan, on se, että mä oon ollut aika kipeä ja mun ääni ei kuulostanut kovin hyvältä. Ja sen takia ei oo tullut niin paljon nyt näitä videoita. No. Niin niin, no. Joo. Ja oho, melkein putosi alas. Niin sitten kun mä olette sitä valittanut siitä, että niinku Minecraft lagaa liikaa mulla. Elikkä siis se johtui siitä, että mä yksinkertaisesti käytin väärää näytönohjainta, joka siis mulla on kaksi näytönohjainta tässä mun tietsikassa. Ja siinä on niinku älyttömän hidas ja älyttömän nopea. Ja mä käytin sitä ihan älyttömän hidasta silloin niinku niissä mun videoissa. Eli nyt mulla on tää ihan älyttömän nopea, eli nyt pitäisi tulla niinku lähemmäs 100 fps niinku videoissa. Tai no, ei siinä nyt välttämättä tähän 100 tuu, mutta niinku kuitenkin niinku yli 60 lähestulkoon aina. Elikkä siis pystyn myös pitämään shaderbackeja yllä. Ja siis niinku... Oho! Ups! Joo, no... Joo. Joo, no eiköhän mennä niitten shaderbackien pariin. Elikkä siis sitten mennään shaderback ykköseen. Elikkä tää on nyt näistä kolmesta shaderbackista se huonoin. Tai no ei tätä voi sanoa huonoksi, tää on ihan loistava. Ja tämä on siis CUDA Shaders Lite Slip. Ja tää näyttää tältä. Täällä on noi heiluvat krassit. Tai nää liivit. Sitten täällä on heiluvat nää grassit. Sitten täällä on tuollainen hieno pyöreä aurinko. Ja kaikki tällainen valaistus niin kuin näyttää vaan niin kuin hienolta. Ja sitten tuolla on tuollainen hienon näköinen oma varjo itsestäs. Ei ole mitään kädessä. Okei. Ja sitten niin joo, muuten... Vesi olisi varmaan hyvä näyttää. Niin tää vesi on tällaista aaltoilevaa, tällaista niinku... Okei, mä en tiedä mikä ääni toi, mutta tää vesi on tällaista aaltoilevaa, aika läpinäkyvää. Tällaista niinku... Vaan hienoa vettä, ja tää on ihan siis... Loistava shaderspäkki, yksi parhaista... Shaderspäkeistä. Kaikki noitten shaderspäkkien noi linkit tulee deskriptioniin. Mutta eiköhän siirrytä shaderspäkk kakkoseen. Elikkä Zeus
Zeus V10 Ultra. Siis tää on ehkä tunnetuin näistä kaikista shaderpäkeistä. Ja se on ehkä yksi hienoimmista näistä shaderpäkeistä. Ei mun mielestä hieno. Joidenkin mielestä tää on hieno, mutta ei mun mielestä. Täälläkin on tällaista ei aaltoilevaa vettä. Näyttää vähän aaltoilevalta, mutta sellaista hienoa vettä. Ja tää on kaikin puolin tällainen aika hieno. Ai niin, ja muuten joo. Yökin olisi varmaan hyvä näyttää. Elikkä tältä näyttää yö tällä Zeus Shader Packillä. Elikkä aika tällaiselta niinku ihan täydelliseltä. Ja mä muuten voin näyttää tällä CUDA Shadersillä niin yön. Niin tältä näyttää yö CUDA Shadersilta Shadersin kanssa. Tää on aika loistavan näköinen tällä CUDA Shadersillä tää yö. Joo. Mutta niinku tää Zeus Shaders, tän yö näyttää kyllä ihan täydelliseltä, vaan suoraan sanottuna täydelliseltä. Tää Netherportaali luo valoa ympärilleen tälleen hauskasti ja silleen kaikkea. Mutta eikä mä teen näin. Mutta eiköhän siirrytä shaderpack ykköseen, elikkä Super Lite Shaders V1.0. Tämä on siis erittäin tällainen niinku kirkas tällainen niinku tällainen shadersi. Täällä nää kaikki tällaiset niinku lehdet ja kaikki nämä grassit heiluu. Nämä grassit näyttää mun mielestä parhaalta täällä. Koska niinku näin heilu blokilta toiselle niinku aika useassa. Vesi niinku tässä niinku vesi aaltoilee ihan oikeesti. Tällein. Ja sit tää vesi on ihan suht läpinäkyvää. Ihan aidon veden näköistä. Joo, mutta niinku sitten väännetään varmaan yö tällä Shaders Packillä. Eli siis se näyttää suurin piirtein täältä. Tän yö ei ole mikään täydellisin yö, minkä on nähnyt, mutta niinku tän yökin on ihan niinku aika lailla aidon yön näköinen. Täällä on niinku kaikkea tällaista niinku kivaa. Tässä, mutta niinku tää shaderpack on niinku paras. Ja kaikkien näiden shaderpackien linkit tulee tänne descriptioniin. Elikkä niinku voitte itsekin downloadata nämä shaderpackit, mutta niinku myös X-laatikko. Nämä on näitä mun shaderpackejä. Ja eiköhän tää video sitten ollut tässä. Elikkä se olisi sitten niinku moikka!